No niin, kokeillaan jos mä saan opetettua. Eli mä teen silmukan näin. Okei, koko on 35, teet 8 alkusilmukkaa. Tossa on jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8 on tässä sulla. Sitten sä lähdet heti tekemään kolmanteen. Eli 1 sulla on koukulla, 2 ja 3. Niin teet kolmanteen heti. Lähdetään tekemään seuraavaa kierrosta. Näin, tästä lähtee. Ja ihan loppuun saakka teet kaikki. Näin. Sitten sulla pitäisi olla siinä 1, 2, 3, 4, 5, 6 silmukkaa 7 koukulla. Sitten lähdetään tekemään seuraavaa kierrosta. Ja nyt lisäykset. Tarvitset 2 silmukkaa, jolloin sulla on 1, 2, 3 tässä. Sitten sä käännät työn näin. Ja teet siihen kolmanteen silmukkaan. 1 on koukulla, 2, 3, niin kolmanteen silmukkaan. Noin. Lähdet tekemään sitten. Tossa on se nyt se lisäys. Taas mennään koko kerros loppuun saakka. Viimeinen vähän hankalempi, mutta kyllä sekin menee. Noin, nyt alkaa muodostua. Tuossa on nyt se lisäys. Nyt tehdään tänne puolelle lisäys samalla tavalla. 2 silmukkaa. Käännetään työ. Ja taas sulla on 1, 2, 3. Ja tuohon kolmanteen. Näin. Ja samalla tavalla teet lisäykset reunoihin. Niin kauan kunnes sä tiedät, kuinka paljon sä tarvitset. Kuinka paljon riittää. Näin. Vielä viimeinen. Näin. Sitten kun sä tiedät, sulle riittää tarpeeksi, sä oot tehnyt tänne lisäyksiä, niin aina kun lähdet sitten tekemään tonne ylöspäin, niin teet vain 1 silmukan, etkä 2 niin kuin äsken. Käännät työn ja heti tuohon ensimmäiseen. Näin. Niin sitten kun sä oot sitä tehnyt, niin tää on suora. Sitten sä pystyt tekemään sitä eteenpäin. Täällä pohjassa sitten sun pitää katsoa tässä näin, että kuinka monta sä teet lisäystä. Ja täällä sitten kaventaa. Ja kavennat sillä tavalla, että kun sulla on näitä silmukoita, niin täältä. Niin sä et vaan ompele sitä viimeistä. Näin, vaan otat 1 silmukan näin, taas käännät työn ja jatkat eteenpäin. Niin näin tehdään niitä vähennyksiä sitten. Esimerkiksi kantapään kohdalla sitten. Näin. Toivottavasti tämä nyt selvensi edes jonkun verran.